Viime nedelillä joukko oppilahia suomalaisugrilaisesta koulusta kävi kierroksesta Karjalan TVn studiossa. Tiellä he tutustuttiin TV-toimittajien ruotoh, nähtiin, ket te miten valmistetaan uutisia ja suotiin mahdollisuuden istua televisiojuontajan paikalla. Это чисто новостная студия, где откуда идут новости. Ну, этот угол, он можно его с помощью выгородок немножко видоизменять для записи различных других бесед, программ и так далее. Karjalan televisio- ja radioyhtiön kansalliskielisen toimituksen päällikkö Reino Rugoev tutustutti koululaiset televisiostudion ja radiotalon työtiloihin. Nuorilla lehtimiehillä oli paljon kysyttävää. He olivat kiinnostuneita muun muassa radiotoiminnan historiasta ja totta kai lehtimiehen työstä. Reino luetteli lehtimiehen ammatissa tarvittavia ominaisuuksia. Hänen mielestään tärkeintä on uteliaisuus ja halu tehdä töitä. Sitä paitsi journalistin täytyy olla valmis omaksumaan uusia asioita. Ammattipätevyyden voi edelleen hankkia työkokemuksen kautta. Olemme tykänneet kierroksesta tosi paljon. 2 kertaa viikossa pidän vapaaehtoisia oppitunteja, joilla opetan lapsille journalistiikan perusteita. Tutustumme aikakausmedian materiaaleihin, luemme Karjalan Sanomia ja Kipinä-aikakauslehtiä. Joskus itsekin kirjoittamme artikkeleita venäjän, suomen ja karjalan kielillä. Toivottavasti jotkut oppilaat valitsevat tulevaisuudessa lehtimiehen uran. Oppilaat ovat tyytyväisiä Jelenan pitämiin oppitunteihin. Me kirjoitamme mielenkiintoisia artikkeleita, teemme sanomalehtiä ja niin edelleen. Journalismin kerhossa meillä on erittäin hauskaa ja mielenkiintoista. Kierros sai koululaiset miettimään muun muassa oman alan etsimistä. Journalistiikka on nyt toive ammattien listassa. Oppilaat tulivat myös siihen johtopäätöksen, että suomen, vepsan ja karjalan kielen taito on hyvä pääoma elämässä. Lapset ymmärsivät, että kansallisten ja vieraiden kielten oppiminen on tosi tärkeää. Me olemme yhteistoiminnassa suomalaisten ja norjalaisten opiskelijoiden kanssa. Vierailemme joskus Suomen konsulaatissa keskustelemassa konsulin kanssa. Pian suomalaisugrilainen koulu täyttää 25 vuotta. Sen yhteydessä koulun oppilaat esittivät onnittelunsa. Meidän opettajat helposti ja mielenkiintoisesti kerrottavat meille näennäisesti monimutkainen ja joskus outo oppimisen materiaali. Onnittelen kouluni juhlavuoden joudosta. Minä haluan toivottaa hyvää oppilaita ja kaikki hyvää. Надежда Мамотова, Константин Николаенко, Павел Музыка, Вести Карела Петровской.